Niin, myönnättekö? Me oltiin itse asiassa aika ujoja siinä jossain alkuvaiheessa, että niin ei nyt voida esitellä tämmöistä ideaa kellekään. Joo, ja ihan oikeasti nämä kaverit ajattelivat, että tämä on niin naiju idea, että ne kehtaa niin kertoa mulle tällaisesta. Ja tota, niillä on ollut niin takataskussa niin vuosisadan niin pressi. Mutta se tuntui niin hurjalta siinä vaiheessa, että vitsi, voisi tästä tehdä leffaa. Ennen kaikkea voidaanko me tehdä tästä leffaa, tässä on aika vaikea aihe ja muuta vastaavaa. Mutta joka tapauksessa me lähdettiin määntämään Iron Skyta ja nyt pari vuotta myöhemmin tosiaan julkaistiin jokaisesti toi demo-teaseri, mutta edelleen tässä oli aika paljon matkaa siihen, että saadaan itse leffa purkitettua. Nyt kuitenkin käsikirjoitus on aika hyvässä vaiheessa. Ja tosiaan semmoinen asia, mihin mä oon niin alusta lähtien ollut hirveän kiinnostunut, mikä mun on kiehtonut tässä aikakaudessa, on just se, että jos puhutaan natseista kuussa, niin se on hemmetin mielenkiintoinen niin tavallaan maailma itsessään. Se ei välttämättä, vaikka siinä on se mitään tarinaa, niin pelkästään jo se niin setting on sellainen mielenkiintoinen, että siitä saa aika paljon revittyä, että se on jo niin itsessään herkullinen. Ja sitten kun lähtee siihen, sit voi kertoa miljoonia tarinoita siitä, että minkä tyyppinen story, mikä story voisi liittyä siihen, että meillä on natseja kuussa. Ihan siis niin jokaisesta matkentästä ja jokaisesta niin tyylivälistä löytyy juttu. Samuli, sanoisin, niin siis tavallaan tästä voisi lähteä niin kuin siitä, mistä aita on maata. Joo, mehän sitten Star Trekissäkin oli se käänne, että me lähdettiin siihen, että siihen piti saada se, että se pääsankari ei ole semmoinen ihan hyvin. Siitä tuli sitten Kirkki semmoinen, että sillä on vähän kauheat suunnitelmat ja me vähän pihdattiinkin sitä, että se on itse asiassa sitten leffan pahis Star Trekissä. Ja mä halusin tähän aikaisemmassa myöskin semmoinen niin kuin lähtökohtainen idea, että tämähän totta kai voisi tehdä tosi simpelisti, että tässä käytännössä Independence Day 2, ja jos siihen saataisiin joku Will Smith-kopio, ja se sitten käy tutkimusmatkalla pimeällä puolella ja joutuu asemaan, ja se sitten taistelee sieltä ulos ja tuhoaa natsit. Sehän on se peruskaava, ja moni varmaan ehkä on odottanutkin, ainakin perinteisessä elokuvapiireissä, että tämä elokuva olisi sellainen hyvin suoraviivainen toiminta-elokuva. Mutta me lähdettiin siihen sillä kulmalla, että me otetaan päähenkilöksi sieltä aseman sisältä natsi, joka on näin semmoinen niin kuin, ainakin elokuvapiireissä niin semmoinen arveluttava tekijä. Ja voiko tämmöistä tarinaa kertoa, onko meillä oikeus kertoa tästä aiheesta tarinaa, onko meillä varaa tehdä huumoria tästä, niitä tämmöisiä kysymyksiä on tullut. Mutta mun mielestä tämä elokuva on idea niin hyvä, että itse asiassa mä sain mailinkin tästä elokuvaideasta, että teillä on paras elokuvaide, mä tuun tappaan te, jos te ryssitte sen. Ja sitä nyt yritän sitten pitää huoli, että se käsikirjoitus ja koko tarina on tarpeeksi hyvä. Joo, me koitetaan tosiaan olla ryssimättä tätä kertakaikkisen makeita premissiä. Ja se, että tehtiin tämä valinta, että me otetaan nimenomaan päähenkilöksi, keskushenkilöksi natsi, eli päällä puolelta, niin sanotusti pahisten puolelta, niin se oli mun mielestä niin kuin heti käsikirjoittajana niin tavattoman paljon palkitsevampi ja kiinnostavampi lähtökohta kuin se, että olisi tämmöinen niin normaali sankarirymistely. Jos ajatellaan sitä, että tämä nyt niin kuin varmasti suurin tietää, että tämähän ei todellakaan siinä mielessä ole niin kuin Star Trekin jälkeläinen, että tämähän ei todellakaan ole ihan vielä hierontilla naamaan, että kaikki tuli selväksi, tämähän ei ole minkäänlainen parodia tai minkäänlainen tribuutti millekään niin olemassa olevalle mediatuotteelle, vaan tämä on siis tosiaan aivan absoluuttisen niin alkuperäiskäsikirjoitukseen tehtävä elokuva. Ja siinä mielessä niin poikkeaa aika paljonkin niin rekin lajityypistä. Eli siis tässähän on myöskin merkittävää ja keskeistä se, että henkilöillä olisi tietynlaista kolmiluetteisuutta ja tämmöistä niin samaistumispintaa katsojiin. Ja silloin kun lähdetään siitä, että päähenkilö on kuitenkin niin sanotusti pahan puolelta, niin silloinhan tämä on toisaalta haasteellista, mutta toisaalta myöskin niin kuin hirveän kiinnostavaa. Ja mikä mulle niin kuin kirjoittajana tekee tästä lähtökohdasta kiinnostavaa on nimenomaan se, että mun mielestä kolmiluotteinen ja hyvä henkilö niin kuin syntyy sitä kautta, että sillä on sekä sisäisiä että ulkoisia konflikteja. Ja kun lähdetään tilanteesta, missä meillä on henkilö, joka on elänyt koko ikänsä niin suljetussa yhteisössä, jossa on niin hyvin tämmöinen autoritaarinen ja totalitaarinen meininki, niin sellaisen niin kuin henkilön ikään kuin kehityskaarta on niin kuin aika mielenkiintoista tarkastella. Joo, meillä voitaisiin ihan muutaman sanalla
sen enempää spoilaamatta tai asiasta kertomatta, niin ihan pari sanaa mainita näistä meidän päähenkilöistä. Eli elokuvan päähenkilöhän on sen lisäksi, että se on natsi, se on myöskin vielä kaiken lisäksi nainen nimeltä Renata. Tämä on taas tämmöinen niin kuin artist conception siitä, mitä voisi olla. Tulossa on se sana ja mahdollisesti muutaman sanan Renatasta. Joo, Renata on tosiaankin kuutukikohdan Schwarzsonnen nimisen linnakkeen palveluksessa oleva tämmöinen toimihenkilö, joka yksin toimivuista on nimenomaan tutkia maata ja maan kulttuuria, ja sitä kautta hänelle niin syntynyt tämmöinen kiinnostus tai kosketuspinta siihen, että mikä tuo planeetta, jolta sitten esi-isämme lähtivät vuonna 1945, niin mitä se niin oikein on ja mitä niin kuin sellaisia piirteitä siinä on, mitä hän haluaisi itselleen selvittää. Ja tämä on niin kuin yksi niistä sen niin kuin elokuvan niin kuin käyntiin potkaisevista voimista on nimenomaan tämä, sanotaanko Renaten älyllinen uteliaisuus maata kohtaan. Ja toisaalta henkilönä elokuvassa seikkailee, artist conception, mutta henkilönä Klaus. Klaus on sitten niin kuin Nazi to the boot, sanaleikki tahaton. Ja se on niin kuin taas kaveri, joka edustaa siis nimenomaan niin kuin natsilta ansi. Ja sitä ikään kuin nimenomaan autoritaarista, totalitaarista näkökulmaa, ja joka tietysti muodostuu siis sekä semmoiseksi niin kuin naisepariksi ja tietyllä tavalla myöskin niin kuin vastavoimaksi sitten tälle meidän Renatelle, joka edustaa sitten niin kuin toisenlaista ikään kuin, persoonallisuustyyppiä. Eli yksi niin kuin tietenkin, mitä haluamme täällä sanoa, on se, että ihmiset ovat persoonallisuuksia ja yksilöitä tämmöisestä niin kuin tasapäistävästä ideologiasta huolimatta. Todellakin. Eli niin kuin sanottu, niin siis Arraskas sanotaan, että semmoisia juttuja, mitä me niin kuin halutaan Arraskas niin tuoda niin kuin Star Trekkiin verrattuna esille, on just se, että urheilijalla on tykki idealla, on tykki meininki, hieno avaruustaistelu vastaavaa luvassa, mutta oikeasti tuodaan sellainen kolmiulotteisuus mukaan siihen. Myöskin niin kuin se sekä käsikirjoitus, myöskin se näyttelijän rintamalla. Eli toisin sanottuna Samuli Thorsson pysyy poissa kameran. Pysyy myös minä kuvaan sen. Anyway. Katso vielä, jos joku Klingon kirjoittaa ihan sua vaan. Sen verran, Johanna, vielä voisi kysyä sinulta päätösaikaisesta. Voisi kertoa meille siitä, että sellainen kysymys, mikä joku heitti tuossa, että tavallaan kuinka skifiä tämä leffa nyt sitten itse asiassa on. Mehän niin kauheasti jauhataan siitä, että ollaan skifileffaa, mutta minkä tyyppistä skifileffaa ja kuinka skifiä tämä nyt sitten itse asiassa on. Niin kuin tiedetään, 2018 on tavallaan se tapahtuma kehys, että kuinka niin kuin far out teet me ollaan. No tämä ei ole siinä mielessä niin kaikkein hooseita science fictionia, koska tämähän tapahtuu vuonna 2018. Eli siis siinä on niin kuin 10 vuotta aikaa, eli maapallo ja niin kuin nämä asiat, miten me nyt tunnetaan elämä ja kulttuuri tällä planeetalla, niin ei ole mitenkään niin kuin ratkaisevasti muuttuneet, eikä me niin kuin lähdetä nimenomaan tekemään sen tyyppistä science fictionia, että miten 10 vuoden päästä niin kuin täällä me ei niin ole niin maalla maassa niin lentoautoilla, ja ehkä nyt joku tämmöinen jotkut elektroniset vempaimet on vielä ottaneet muutamia kehitysaskeleita, mutta muuten siinä mielessä niin kun puhutaan tämmöisestä hyvin niin lähitulevaisuuskivistä, johon todella kun astuu sitten tämmöinen ikään kuin arkitodellisuuden ulkopuolinen muuttuja, joka on se, että meitä natseja todellakin lähti vuonna 1945 tietty porukka, ja ne ihan oikeasti piiloutuu sinne kuun, ja niillähän oikeasti on sitten tällaista sen verran niin kuin tämmöistä far out-tiedettä niin kuin käytössään, että on pystyneet siellä niin kuin selviämään hengissä. Jos tätä lähtisi ihan oikeasti niin kuin todella raaputtamaan tätä premissiä, niin kyllähän siinä on ihan mielettömästi heikkouksia, että eihän niin kuin kenenkään niin kannata lähteä miettimään sitä, että siis ihan niin kuin siltä tasolta, että me nyt mietittäisiin niin kuin aivan niin kuin viimeistä piirtoa myöten nyt joku vaikka niin kuin minkälainen ravintoketju siinä linnakkeessa toimii ja minkälaisella hydroponisella viljelmillä ne niin kuin sakkansa hankkii ja näin päin pois, mutta se, että tässä on niin kuin ikään kuin tämä ei ole kauhean todennäköinen skenaario, mutta tämä on niin kuin siinä mielessä science fictionia eikä fantasia, että tämä on